Me ollaan rantauduttu sinne meidän kämppään, jos me viivytään se kolmisen kuukautta. Ensimmäisenä siellä näkyy tämmönen. Ja millä mahdollista, millä hyvällä. Ja sitten pieni Tour de Kämppä. Los Villos, Saukkunen ja Saarinen. Suomalaisia kirjojakin löytyy, Antti Tuuria. Kaikkihan täällä peli. Tää pitkä käytävä. Täällä meillä on vessat. Tai vessat. Meidän sängyt ovat kuitenkin erillään. Siinäpä se sitten oli. Paljon suomalaisia asuu tässä kämpässä ja sähkö on kallista. Kahvi pitää keittää pullovedellä, sekin on hyvin haastava tilanne joissakin tapauksissa. Ei siinä. Ollaan rantauduttu. Löytää itsellemme parturi, tai itselleni parturi. Äsken käytiin suomalaisessa, se oli kiinni. Ja otellaan punaisia. Odotellaan. Nyt tuolta löytyy yksi toinen parturi, käydään siinä. Lähtee tää tukka vähän kevyemmäksi. Löydettiin parturipaikka ja ihan oli Suomen hinnoillakin 8 euroa Suomen kukki. Nyt ollaan käyty parturissa ja ihan hyvän hintainen oli. Kyllä minä olen itse tyytyväinen tähän lopputulokseen. No niin, eli tänään tosiaan me siirryttiin tänne uuteen kämppään. Päivällä me sitten lähdettiin hoitamaan paperihommat kuntoon tämän vuokrakämpän osalta. Sitten menikin siinä jonkun aikaa tavatessa näitä toisia työntekijöitä ja harjoittelijoita niiden maissa. Oli pieni palaverikin, missä koottiin vähän asioita yhteen ja tutustuttiin samalla. Sen jälkeen saavuimmekin tänne kämppään. Kiitos muuten äijille näistä. On meinaan nimittäin maistunut ihan hyvin tälle minun kämppikselleni.